Tervehdys täältä Tervolan Paakkolan kylästä. Kylästä ennen vanhaan oli monenmoista toimintaa Paakkolassa. Se on ollut värikäs, elinvoimainen ja edistyksellinen kylä. Maanviljelystä, karjanhoitoa, mettätaloutta on harjoitettu tehokkaasti. Kylässä oli 3 kauppaa, oli postiasema samassa talossa rautatieaseman kanssa ja kansakoulu 2 puolin jokia. Kylässä oli pitäjän ensimmäinen osuuskassa, rauhanyhdistys ja virkeä kuulu pitäjän ensimmäinen nuorisotyö. Oli maamiesseura, koti- ja maatalousnaiset, martat ja mettästysyhdistys. Urheilusta ja liikunnasta vastasi Tervolan Terä. Kemijoen jäätie yhdisti Talavisen Paakkolan ja Ylipaakkolan kylä. Olipa siinä pikku kisailuakin, kuka tohti ekana mennä jäätietä joen yli. Kisäisin Tervolan kirkonkylällä toimi TVH Lossi. Palan painikkeeksiaan Kemijoki antoi runsaimmituen lohta, kunnes sitten pantiin miilu kiinni, joka rakennettiin Isoharran voimalaitos patoinen Kemijoki suulle. Siihen loppui kerralla lohella köistäily. Valtaosa kylän asukkaista on aktiivisia eläkeläisiä, työikäiset käyvät töissä ammateissaan pääosin naapurikunnissa. Kylällä on yrityksiäkin, kuljetus, remontointi, konetyöt ja paja- ja hirsirakentaminen ja hunajatuotanto. Paakkolan kylällä toimii ehlen useita yhdistyksiä. Tervolan kotiseutumuseolla on suosittu kesäkahvila, jonka turistit ja karavaanaritkin odottaneet omaksensa. Ja runollisesti voisi vielä jatkaa. Ei ole postia, ei kauppoja, mutta onhan mummoja ja pappoja, jotka touhua ja talakoilee toki ja se Kemijoki. Se ehden läpi Paakkoloiden virtaa, ylitte pääsee Tervolan ja Taivalkosken siltaa. Hieno puolihan pikkukylällä asumisessa on se, että jos et itse tiedä mitä olet tekemässä ja mihin menossa, niin naapuri varmasti tietää. Se on huolehtimista ja välittämistä. Ja vaikka me olemme yksilöitä, niin me olemme joukkue ja Paakkolan kylä kuuluu Tervolan kuntaan, joka on pieni, mutta ämpäripäinen. Kiitos.